Eli sä oot onnittelusoittaja? Joo, pitää paikkansa. Mitä isäntä? Mä olen Keno, onnittelusoittaja, ja siis tarkoitus on onnitella kaikki voittajat. Ja tää on mun valtakunta. Täällä on nyt ne kaikki, ketä olisi tarkoitus soitella läpi. Me ollaan niinku yhtä suurta perhettä näiden voittajien kanssa. Minä ja he. Meillä on hirveän hyvä työilmapiiri täällä, hirveän hyvä jengi tässä. Tarkiston kundien kanssa usein heitetään läppää, että aika paljon puhutaan autoista ja moottoreista ja silleen, no mites onko sulla no itse hirveän vähän ymmärrän autoista, että mä aina pyöräilen töihin, koska... Eli tarkalleen ottaen, mitä sä teet? No, mun työnkuva on näin sanottuna se on hirveän yksinkertainen, mutta sitten toisaalta siihen sisältyy jo paljon asioita. Mulla on täällä sanelukoneessa esimerkkipuheluita. Rouva hyvä, varmistaisin vaan, että ette ole Kenossa. Nimittäin olette voittaneet Kenossa. Näin, tämmönen. Jos mä soittaisin jollekin turkulaiselle, niin mä varmaan aloittaisin sen puhelun, että et sä mitään voittaan olet. No Rempse on niinku, että no ei kaveri, mitä menee, että snajat sä, että sä oot nyt justiinsa niin sulla on fyrkkaa ja vähän tälleen näin. Mutta mä oon tehnyt pieniä laskelmia, jos niistä saan tähän väliin, eli tällä hetkellä nämä 300 miljoonaa voittoa niin veisi 13 020 vuotta. Eli mä olisin nyt nämä kaikki hoitanut maaliskuussa 15 030. Ja ilonapostolina mä koen, että se on myös mahdollista onnitella kaikki läpi. Mutta eikö näitä onniteltavia tule joka päivä vielä lisää? Rapiat 100 000.